Ja tervetuloa uuden videon pariin. Tästä lähtee kesän 2024 reissu Skotlantiin. Täällä ollaan Hymerissä ihmettelemässä tallin pihalla vielä. Oltiin viime yö vielä tässä näin. Tanjallakin meni tallineitsyys. Oli eka kertaa autotallissa yötä. Siinä meni sekin. Mutta mihin me tästä nyt tallin pihalta eka lähdetään ennen kuin mennään tonne kohti Naantalia, niin mikä se oli? Eläinlääkäriin mennään hakee ekinokokkimerkinnät passeihin. Koirien passeihin siis, koirille. Ei siis minulle. No joo, mutta me ajellaan nyt tuohon eläinlääkärille ja katellaan sitten lisää. Niin ei muuta kuin tervetuloa reissuun mukaan. Niilo oli 9,8. Noniin, nyt on koirilla rokotukset, niin mitä sä nyt maksasit? 46 €, 2 koiraa. Omat lääkkeet mukana. Alphabet Espoo. Joo, en tiedä oliko Alphabet vai mikä oli, mutta nyt on koirilla rokotukset ja nyt on 5 vuorokautta aikaa mennä Englantiin ja mehän olemme siellä alta aika yksikön, mikäli Mersu pelittää, ei muuta kuin syöttöä. Näin se päivä kääntyy illaksi, ollaan täällä Raisiossa. Tää päivä on ollut kyllä harmillinen, surullisia uutisia tässä näin heti matkan aluksi. Meidän Niilo, toinen koirista, niin valitettavasti hän nyt siirtyi eläinten taivaaseen. Ollaan tässä eläinsairaala Vettorissa ja todella äkillinen. Ilmeisesti se kasvain nyt tukkinut sitten hengitystietä ja muita ja se paheni tosta. Ei sinänsä aamulla ollut vielä yhtään mitään, käytiin siellä eläinlääkärissäkin aamulla ja sitten tuossa päivälenkillä niin 1-2 sen jälkeen niin meni aivan huonoa kuntoa, läähätystä. Sitä jatkui 1-2 tuntia ja tultiin sitten tähän eläinsairaalaan, niin käytännössä valitettavasti ei oikeastaan ollut mitään tehtävissä, ei turha pitkittää kipua. Näin, katsotaan nyt. Tässä on, miten nyt jatketaan sitten, että no joo. Mutta näin nämä kyllä on ikäviä tapauksia, mutta joo, paljon toi meille hyvää ja monesti oli reissuissa ja näin. Mutta katsotaan, ehkä me tästä kuitenkin vielä nyt aloitetaan tai jatketaan tai aloitetaan tätä meidän tänään alkanutta tai eilen illalla alkanutta reissua kaikista huolimatta. Huomenta. Vähän apea mieli tässä ja huonosti nukuttu yölaivalla, mutta ollaan nyt tässä Ruotsin puolella Kapellskärissä tutussa paikassa aamulenkki tekemässä sitten tosiaan. Niilo siirtyi sinne koirien taivaaseen ja jäi sitten siellä eläinsairaalaan ja tuhkattavaksi. Joo, se kasvoi oli sitten niin iso ja tukki sen
hengitystä jo niin pahasti, että ei siinä ollut enää mitään tehtävissä. Mutta eteenpäin on mentävä tässä. Joo. Kaunis aamu täällä ja nyt pitäisi sitten syöttää happea koneille ja 700 kilometriä tonne Malmöseen asti. Mutta me tehdään tää lenkki loppuun ja lähdetään kiskottaa kohti Malmötä. Tutulla pensiksellä pannaan dieseli ja tankki täyteen Norrtäljessä. Tässähän tuli silloin talvilomalla pyörittyä aika sitä reippaasti, kun Mersu porsi. Mutta pannaan tankki dieseli täyteen ja lähdetään syöttää kohti Malmötä. Aha, ollaan tässä Grannassa puolesvälismatkaa pitämässä vähän ruokataukoa, rillaa tuossa vähän evästä. Jäi toi eilinen ruokailu vähän heikolle, niin laitetaan nyt vähän kunnon apetta. Tässä on hyvä grillata. Tässä ollaan Malmön satamassa ja tässä on ihan kulo härdelli päällä, kun nämä on vaan 2 lippuluukkua, niin täällä on sakemannit, saksalaiset poikittaa ja sivuuttaa ja tuossa on 100 polkupyöräilijäkin spandexit päällä, niin kunnon härdelli. Eikö mikä toi oli? Finn Swan, joku sellainen vanha purkki Finnlinessi, mutta yön yli Travemündeen tuolla noin Malmöstä. Oho, olipas pitkä odotus tuossa satamassa. Nyt päästiin vasta. Laiva olisi pitänyt jo 10 minuuttia sitten lähteä, mutta nyt päästään ajaa laivaa. No eipä tää nyt tässä mitään ollut. Pitkä päivä, 700 kilometriä ajettu, 6.30 oli aamulla Kapellskärissä, niin kyllähän tässä kello on 22.30, niin ihan niinkö unikin maittais. Mutta me lähdetään tästä yökerhoon! Ei lähdetä. Tervetuloa Travemündeen. Meikäläinen on täällä slipareissa ja muissa sortseissa ja muuttotoppatakeissa. Ei täällä kylmää. Kyllä on vähän tällainen kostea sumunen ilma, mutta varmaan lähempänä 2.15 ainakin lämmintä. Joo, mutta me tullaan nyt tähän Travemünden satamaan. Tässä peruutellaan 50 metriä, niin ollaan laiturissa. Pitää lähteä hytistä hakea tavarat ja mennään autoon. Tervetuloa Travemündeen. Näin meidän toinen laivareissu, toinen yö on takana. Sunnuntai-aamu kello 9. Tää oli tosiaan se puoli tuntia myöhässä ja nyt tässä me puikotetaan sitten kohti Amsterdamia 600 kilometriä ja pysäytään tähän johonkin nyt. Luna syö aamupala ja pissat ja me syödään aamupala ja pissat. Mitäs me päästiin 15 minuuttia Lübeckistä tänne Hampurin päin, niin täällä on ensimmäinen tietyö ja stau, mutta hyvinhän tää vetää tässä näin.
Sunnuntai-päivä, iltapäivä 300 kilometriä tultu Travemündestä. Kohta mennään ihan just 10 kilometriä, ollaan Hollannin puolella ja 280 kilometriä jäljellä vielä tässä lounastauko. Mitäs sieltä tulee? Perinteiset Italian padat. Jotka perinteiset. Joo. Sulla yleensä aina Meksikon pataa. Ai niin. Aikaisemmin aina Meksikon pataa. Kapteenin toiveesta Italian pataa. Joo. Tää on hyvä reissupäivä, ajopäivän ruoka. Niin. Joo, pistetään taas pataa tonne mahalaukkuun ja ei muuta kuin sinkkikireille Hymerissä kohti satamaa. Ja tervetuloa kanssamatkustajat Hollantiin. Jatkamme matkaa pysähtymättä. Täällä on kyllä joku motoristitapahtuma nyt menossa. Tien varrella porukkaa ja menee mopoja niin pirusti ohi. Kyllä porukkaa motorin varrellakin kannustamassa meitä, kun me ajetaan täällä. Mä oon vilkutellut kyllä kaikille. Se näkyy siitä suunnasta. Kaikki siihen. Ja tuohan ajaa ton kanssa ihan tonne perseeseen. Nyt ollaankin täällä Vanhoikin satamassa. Aika näppärästi päästiinkin tosta nopeasti sisään. Eka katsottiin matkaliput, passit ja toi koira, Siru ja sitten vielä uudestaan katsottiin passin tarkastus. Ja nyt päästään ihan just tuohon Potskiin. Palataan sieltä. Menepä syömään, äiti uhtelee tänne. Päästiin tänne hyttiin. Onhan tää ihan siisti hytti. Siisti hytti kyllä. Oikein punaiset nahkasohvat. Elähytti. Kyllä täällä Tämähän on niinku parempi kuin tuossa Finnlinesin. Se oli niinku röökinen se Malmö ja Travemünde väli, mutta tää on ihan ok hytti. Vai mitä? Onko Luna ok hytti? Ketsu kattoo sun. Me kattoo vaan. No se on niin suihku, et sä sinne joudu. Joo. Ja tosin jouheesti tuli tää laivaan tulo. Nyt lähdetään kattoo toi koiran kusatuspaikka ja ehkä otetaan yhdet pisset ja sitten suihku ja nukkuu. Ja päästiin niinku Tsuitsalle, että mitä vaikka niinku just paremmin suunnitella. On tää aikamoinen satamakaupunki. Piru iso ja paljon laivoja. On. Lähettiin 25 minuuttia etuajassa. Mehän ollaan jo 2 tuntia täällä oltu. Päästiin tosi hyvissä ajoin sisälle. Joo, kyllä on todella positiivinen kokemus tää Stena Line. Tää on niinku ero yöllä ja päivällä tuohon Finnlinesiin, että miten otettiin vastaan, miten opastettiin hyttiin. Käytiin läpi kaikki asiat, esimerkiksi koiran kanssa, niin nämä, missä koirat pissatetaan muuta. Ei voi kyllä puhua
samasta palvelukulttuurista, mutta tultiin sitten kaksi ajopäivää ja 3 yötä, niin päästään Englannin puolelle. Joo, tosiaan 1500 kilsaa nyt on tultu tänne. 3 yö laivalla, huomenna ollaan Englannissa. Näin, puhutaan noista kustannuksista ja muista. Seuraavilla videoilla mä luulen, että mä rupean lopettelemaan tätä videoa tähän näin. Tää on mukava tähän satamaan lopetella ja aamulla herätään Englannissa, niin käymään Tanjan kanssa tuossa Tax Freeissä näytti olevan pikkasen halvemmat hinnat, eikä niin vähäkään halvemmat hinnat. Esimerkiksi tuossa Suomi-Ruotsi välillä maksoi 2 salkkua 34 € halvin tarjous, niin täällä on 22 € halvin tarjous 2 salkusta. Elikkä on. Mutta kiitos kun katselit tämän videon. Näin tää reissu pääsi alkuun ja palaillaan seuraavissa jaksoissa, kun tää reissu etenee. Aamulla ollaan Englannin puolella ja siitä sitten lisää seuraavassa videossa. Moikka!